tänään tiistaina 5. päivä käytiin tilakeskuksessa neuvottelemassa tilakeskuksen osastopäällikkö, toimistopäällikkö ja vuokrauspäällikkö linjassa mahdollisuudesta, että vuokraisimme Lapinlahden sairaalan, ja lopputulos oli kohtuullisen hyvä. Eli nähdäksemme kaupungilla oli pääosin vain 3 vaihtoehtoa: myydä käyttäen omiin tarkoituksiinsa tai vuokrata jollekin. Ja nämä kaikki vaihtoehdot heidän näkökulmastaan vaatii rakennuksen kunnostamista tai jopa niin kuin kaavan muuttamista, mutta vaihtoehto vuokrata jollekin, tämä meidän perustettava osuuskunta, näytti olevan ihan todellinen vaihtoehto. Siellä heitettiin jopa mahdollisuuksia, jopa että myytäisiin rakennus meidän osuuskunnalle, joka oli aika yllättävä veto, jos ajattelee sitä, että sehän tarkoittaa lähes pysyvää ratkaisua. Ja näin ollen, jos ajatellaan, että miten tämä nyt tästä kehittyy eteenpäin seuraavan kuukauden aikana, niin teemme perustettavan osuuskunnan, ja osuuskunnan nimissä ehdotamme kaupungille ainakin välitöntä vuokrausta osan Lapinlahden tilojen kohdalta, vaan sen takia, että niistä on siis tarve, ja sitten ainakin se, kun me käytiin katsomassa sitä taloa, niin ainakin 1/3 siitä rakennuksesta on siinä kunnossa, että ne voidaan välittömästi ottaa käyttöön. Mielenkiintoinen seikka, mitä tapahtui meidän Tilajakamo ry:lle. Siis mehän tehtiin yhdistysrekisteriin säännöt, käytettiin pohjana Kumpulan siirtolapuutarhan hallintomallia ja sääntöjä. Siis ideana oli tietenkin se, että yhdistys toimisi tässä niin kuin välivuokraajana. Mutta yllätys, yllätys, me saimme yhdistysrekisterin juristilta palautetta, että tällaisia sääntöjä, joissa vuokrataan taloja ja sitten vuokrataan ne eteenpäin, ei voida hyväksyä aatteelliseksi. Et nyt siis tällä hetkellä valmistellaan osuuskunnan perustamista, joka olisi sitten tämä välivuokraaja, joka vuokraisi sairaalan kaupungilta. Ja nyt tämän päivän kokemuksien mukaan saattaa tulla jopa yksi vaihtoehto, että osuuskunta ostaa Lapinlahden sairaalan. Mutta siitä vaan nyt sitten keräämään osuuspääomaa. Että kyllähän toi, kun saadaan säännöt kasaan, niin perustetaan vähän äkkiseltään tähän välivuokraajaksi. Ollaan se, mitä tänään kaupunki kuultiin, lähinnä niin kuin 3 reunaehdosta keskusteltiin, mitkä oli ne pääasiat aiheet. Oli tekninen reunaehto, eli minkälainen sen tilan kunnon pitää olla, jotta siellä voisi toimia jossain muodossa. Toinen reunaehto oli taloudellinen reunaehto, eli paljonko maksaa ja mistä saadaan rahoitus, kuka omistaa ja kuka maksaa vuokraa. Ja 3. oli sitten poliittinen reunaehto, että miten tämä ajatus myydään päättäjille kaupungin taholla. Pitää tietenkin säilyttää se suojeltu rakennus, ja siihen ei ihan kaikilla varmaan tässäkään yhteiskunnassa niin kuin resursseja, koska ei tällä hetkellä näitä ole vain yhteiskunnassa. Onko rehellistä intressiä? Niin, intressiä, mutta ei myös niin kuin ihan oikeasti resursseja, koska tuollaisen ison rakennuksen suojeltava ylläpito, se on jo kustannus, puhumattakaan niin kuin saneerauksista, joita nyt ainakin näillä näkymillä niin isoon osaan sitä rakennusta pitää väistämättä tehdä seuraavien vuosien aikana muodossa tai toisessa. Mutta me nyt kuitenkin mun mielestä etsitään jotain sellaista ratkaisua, jolla tästä selvitään ja saadaan ennen kaikkea ne toimivat tilat sieltä vaikka heti käyttöön, että siellä on ihan toimivia, kunnossa olevia lämpimiä. Ehdottomasti ensimmäinen askel sen talon pelastamiseen on se, että siellä on jotain toimintaa, eikä siitä tule viljavarastoa tai autotallia tai muuta vastaavaa. Toivottavasti asiat etenevät.